salaiset. Nyt me ollaan taas rautatieasemalla, taas Intercity-junalla takas. IC962, mukana myös Duetto Plussa ja raiteelta 4. Se ei ole muuten vieläkään, ei kun tuo se on se meidän juna, näkyy jo. Tällättiin. Siellä ne SR1 ja kaikki näkyy. Vähän rikkinäinen auto tai jotain. Nyt tuntuu olevan jo plussa-astetta. Ei ole. Vai niin? Ei ole. No -1. Ei se ole enemmän. Nyt me päästään taas SR2 vetämänä. Säilytetään sinne liput. Joo. Me voidaan ainakin, mä ja Vellu voidaan. Tässä on tullut joku, tässä on niin kuin joku tietokone, mikä ohjaa tätä, mutta tässä on joku häiri. Nyt se lähti pois. Aha. Joku ilmoitus, joku Windows 10 tai 8. Mainos. Tein 7. Niin joku sovellushäiriö, mikä sinne luki. Siellä se meidän SR2 näkyy. Nyt ei kuvata järkkäriä niin paljon, nyt kuvataan taas Lumiallakin. Saati ostettu tuot poliisukista ihan hyvää käsidesinkin ja haiseekin ihan satsumalle. Tuo se meidän juna näkyy. Nelosraide pitäisi olla. Niin, se on aika mysteeri. Ja kotona pizzaa ei niin paljon ollenkaan. Nyt me päästään tonne sisälle. Rautatieasema. Tulee jotenkin mieleen se Helsinki. Mutta kun tässä on niitä miehiä, joilla on ne pallot. Joo, ei tää ihan samanlainen kuin tää rumaloora. Kyllä Helsinki on kaikkein hienoin. Niin. Tässä oli hieno kyllä joskus. Tääkin on suojelukohde. Niin onkin. Ja varmaan se Hesankin. No se on nyt kuulla. Se on aika monen luksus. Joulupukki suosittelee tätä. Ai niin, mutta täältä pääsee yöjunaan. Kunniakirjat. Täällä on vettä. Pien leikkipaikka ja... Joo, mulla on 10 seteli kädessä. Aikatauluja. Vuoronumero, tommonen kasveja on tullut lisää ja lasten leikki-ikäiset on se alle 7-6-vuotiaiden tämmönen rata. Mut kyllähän vaikka 90-vuotiaskin tossa voi vähän touhuskella ja leikkiä. No, näihin kun tuu huvia näihin tunnelmiin. Nähdään junassa.